ensimmäistä ottelua. Treenattu kovaa ja treenit on mennyt hyvin ja saatu kovasti tehoja irti. Ja kunnon pitäisi olla nyt hyvää. Ja tämä viikko on sitten mennyt vähän leppäillessä oikeastaan ja muutamat herättelyt tehty tähän loppuviikkoon. Vastustajasta tiedän sen verran, että hänellä on entuudestaan 3 ammattilaisottelua, joista se on voittanut kaikki 3. Ja 2 on päättänyt ennen täyttä aikaa. Ja mitä on netistä kattonut muutaman sen matsin, niin semmoinen ihan nopea liikkeinen kaveri ja kovasti tekee töitä matosauran. Kyllähän se joka ottelu aina merkitsee, että voittoa sitä aina lähdetään hakemaan. Ja tämä on nyt mulle ammattilaisdebyyttiottelu, että se olisi tärkeää saada voittoa heti ensimmäistä. Lähtee uraan nousu. I have been preparing with a lot of ground fighting and stand-up fighting, also sparring. Yeah, with my team. It means a lot for me, because it's my first fight outside Germany, and I never fight on a big event like this before. So it's another world for me. I'm feel good. I'm fit. I did a lot of training, so hope it's gonna be a good fight. 1200 katsojaa paikan päällä seuraamassa Oulun hallissa tätä Cage 20 tapahtumaa ja tässä vierastyöläinen ensimmäisenä häkkii Dimitri Koette, 3 ottelua, 3 voittoa ja mies haastattelussa totesi, että kaikkia osa-alueita on harjoiteltu paljon ennen tätä ottelua ja matsi merkitsee hänelle paljon, koska ensimmäinen matsi Saksan rajojen ulkopuolella ja ensimmäinen niin sanottu isommassa promootiossa oteltava ottelu hänellä on edessä. Ja vastaan tulee Oulun Harri Määttä, jolla debyytti edessä. Määtällä on kova treenitahti takana Heikki Tiilikan ja Leif Steniuksen valmennuksessa. Määttä on harjoitellut kovaa ja saa tietysti kotiyleisön tuen ottelulle taakseen. Ja mitä sanoo Anton, kuinka suuri merkitys on sillä, että pääsee kotiyleisön edessä vetämään? No se on vähän yksilöstä kiinni, että se on vähän kaksiteräinen miekka. Toisaalta mieletön tuki ja kannustus niin boostaa ja antaa potkua, antaa uskoa siihen omaan tekemiseen. Ja sitten toisaalta joku saattaa stressaantua kovista kotiyleisön paineista, kun siellä on tyttöystävät ja mummot ja muut katsomassa huutamassa. Mut eiköhän kyllä mä itse nautin kotiyleisön edes ottelemisesta ja kyllä se on parhaimmillaan hienoa, kun vetelee kaveria korville ja yleisö kannustaa taustalla. Ja tässä matsissa 58 kiloa ollut painorajana, eli tosi pieniä vikkeliä, yleensä kovakuntoisia jätkiä. Eli nämä pienten ukkojen matsit on mun mielestä hienoja, näitä on hauska katsoa, kun vauhti säilyy alusta loppuun erittäin kovana. Ja nyt on Määttä siinä punaisissa housuissa pienessä hankaluudessa. Siinä pääsee mounttiin junttaamaan Dimitri Koette omia lyöntejä tai yrittämään aika pahasti tuo etäisyys suhteessa tuohon häkkiin. Ja nyt Dimitri vähän siirtää Määttää keskemmälle tuota häkkiä, mutta niin vaan. Sieltä luiskahdetaan alta pois, mutta saman tien muuttaa saksalainen yritelmät tuonne takakuristukseen, ei sekään lähde, ja katsokaa mitä tekee oululainen. Tällä kova polvitekniikka ja sen jälkeen pyrkii lyömään pitkiä suoria, ja Oulussahan toi potkunyrkkeily on hyvin vahvoilla kantimilla, ja nämä Oulun kaverit osaa kyllä lyödä ja potkia tosi hyvin. Näin on, eli Heikin ja Lepan kasvatti kuulemma tää Määttä, ja näyttää ihan oleva pätevä pystyukko ja ihan monipuoliselta näyttää tekeminen tähän asti. Katsotaan mitä homma etenee. Valtava vauhti. Molemmilla on ollut hyvät hetket tässä ottelussa. Ei ole arvostellut tuomareille se kaikista helpoin, mutta katsotaan nyt tuleeko tästä ylipäätään täyden ajan matsia. 25 minuutin erää on edessä. B-säännöillä otellaan ja nuo kyynärpäätekniikat pystyssä on kielletty ja kuten myös matossa. Ja nyt tarjoillaan polvia ja sieltä Määtältä lyönnit polvia perään saksalaiselta vasenta koukkua. Ja jotenkin näkee sen, että on nuorten miesten näitä uran alkutaipaleen matseja
ajoittain innostus menee jopa niin kuin järjen edelleen. Näin on, intoa ja nälkää näyttää molemmin olevan älyttömän paljon ja erittäin tasaväkistä. Molemmat antaa ja ottaa vuoron perään ja tätä on hienoa seurata. Tää on nykyaikaista vapaaottelua melkeinpä parhaimmillaan. Ja nyt alkaa pikkusen happikonekin huutaa Hoosianna, eli toi alun kova vauhti vähän kostautuu. Siinä on ainakin saksalaisen toimesta vähän kaasuteltu itseään tyhjäksi, mutta Määtällä kulkee hyvin. Nyt hän on hyvässä positiossa ja katsotaan pääseekö tosta lyömään. Pitää olla tietysti tarkkana, ettei mitään helppoa kuristusta tai lukotusta kaiva saksalainen tuosta positiosta. Ja sieltä pääsee jaloista ohi Määttä nyt ja polvea, mutta saksalainen väistää ja vauhti jatkuu. Mutta jotenkin Antto nyt näyttää siltä, että mustahousuinen saksalainen on vähän väsymässä. Siltä näyttää joo, eli molemmat vielä ammattilaisura ihan alkutaipaleella ja into ja halu on ihan mielettömästi, mutta sitä kokemuksen tuomaa tekemisen rytmittämistä ja omien voimavarojen säätelyyn, niin sitä ei ole vielä harjoiteltu riittävästi ja se rupeaa näkyä tässä pitkä 5-minuuttisen erän loppupuolella. Noin vitoset on todella pitkiä, jos meinaa täyden ajan, niin riehoa täysin, niin kuin tuossa pari ekaa minuuttia mentiin, niin siinä kyllä saa olla aika ihmemies, että jaksaa pitää noin kova temmo läpi ottelu. Ja kyllä maallikkona aika usein tulee ihmeteltyä sitä, kun miettii näitä UFC-titteliottelut 5-5 minuutin erää. Ja sitten ne matsit, varsinkin jotka menee täyden ajan, niin onhan se niin kuin ihan järjetön fyysinen rasite. Kyllä just näin. Ja kestävyydeltä vaatii todella paljon kaikkien muiden ominaisuuksien huippuun virittämisen ohella. Olisikohan esimerkiksi joku Brock Lesnar koskaan voinut kuvitella, että hänen yksikään matsi olisi mennyt 5 erää? Siellä on aika paljon lihasta, joka tarvii happea, että vaikea kuvitella, että ainakaan kovikaan vauhdikkaana. Ja niin, että ei olisi ollut heti ensimmäinen taktiikkasuunnitelma se gameplay, niin että mennään täysaika 5 erää. Joo, harvemmin noin isot ukot varsinkin, niin siellä on paljon lihaa luiden ympärillä ja ne syö sitä happea. Toisin kuin sitten nämä pienet miehet, niin niillä on vähän vähemmän sitä lihaa syömässä happea ja silloin yleensä myös jaksetaan painaa kovemmalla temmalla. Siinä taisi kalahtaa semmoiselle osa-alueelle, että nousi Määtän ääniala muutama pykälä ylöspäin. Moukari Sinkkonen häkkituomari laittaa ajan poikki ja sääntöjen mukaanhan tuossa on tarvittaessa jopa 5 minuuttia aikaa vetää happea, kun tulee tuommoinen puolaiton tekniikka, mutta eiköhän Ari Määttäkin tuosta töötistä toivu ja tässä nähdään hidastettuna, se tulee kyllä suoraan tuonne suojuksille ja sitä kautta niin ihan oikea ratkaisu Moukarilta. Toisaalta vahingoltahan toi näytti ja jos noita vastaavia kikkoja tulee lisää, niin sittenhän saksalainen Dimitri Koette saa varoituksen. Toinen erä liikkeellä, painoluokka siis 58 kiloa, taskuraketit ja punahousuinen debytantti on oululainen Harri Määttä, joka on oman debyyttimatsinsa ottanut tosi hyvin. Ja ensimmäisessä erässä, varsinkin erän lopussa, niin saksalaisella Dimitri Koetella oli happikoneen kanssa vähän vaikeuksia, joten voisi kuvitella, että mitä pitemmälle tämä matsi etenee, niin sen paremmin suomalainen pärjää, koska hän vaikutti aika hyvä kuntoiselta. Harri näyttää pikkasen fyysisesti vahvemmalta ja parempi kuntoiselta. Enemmän ottelu näyttäisi kääntyvän Harri eduksi. Tätä on hienoa katsoa, miten saumattomasti. Siellä on itse asiassa hiilhuukki nyt aika tiukan näköinen tommonen jalkalukkoyritys saksalaiskaverilla. Katsotaan, miten Harri selvittää tilanteen. Tosiaan erittäin saumattomasti nämä nuoret kaverit yhdistelee eri otteluosa-alueita, eli siellä ei ole selkeästi erotella toisistaan pystyottelua, pystypainia, mattan ujoamista, vaan kaikki osa-alueet on ikään kuin yhtä palaa. Ja tästä nykypäivänä vapaaottelussa on mun mielestä parhaimmillaan kyse. Ja sitkeästi vaan saksalaiselta jo kertaalleen jalkalukko sieltä
pääsi pois ja uudelleen vaan. Katsotaan miten tämän tilanteen Harri Määttä purkaa. Toisaalta hän, eli tuo saksalainen, koko ajan kuluttaa myös omiin voimiin, joutuu puristamaan ja hakemaan noita lukkoja. Näin on. Nyt on Harri saanut tosi vahvasti painon tuohon oman jalkansa päälle. Ja saksalainen on siellä vähän puristuksessa ja pinteessä ja joutuu tekemään kovasti duunia, kun Harri taas pystyy omalla painolla ja painovoimaa hyväksi käyttää, niin prässäämään kaveria ja nyt lähtee hakemaan lyönneillä sitten osumia kaverin kupoliin. Tämä on muuten tämä matchi kääntymässä sitten Harri Määtän suuntaan ihan selkeästi tämän toisen erän lopussa. Nyt tulee koko ajan painavia iskuja sinne saksalaisen kasvoille ja sieltä saksalainen alhaalta ylöspäin omat lyönnit. Ja nyt Määttä hakee kovaa painavaa oikeaa, mutta koko ajan on saksalaisella joku käsi siinä vähän suojuksessa edessä ja sieltä vasaralyöntiä ja nyt päästään Määttä saksalaiset pystyy ja tää on varmaan ihan oikea ratkaisu. Hyvin pysyi saksalainen liikkeessä kuitenkin tuo matossa, ei jäänyt hetkeksikään ihan paikalleen, jolloin Harri olisi päässyt pudottelemaan lyöntejä siitä päältä. Saksalainen on muuten ihan puhti tällä hetkellä. Näyttää olevan vähän alistumaan päin. Harri saa tosta tietysti hirveästi itseluottamusta ja boostia omaan tekemisensä. Ja näyttää kääntävän otteluun, vaikka saksalainen sitkeästi pistääkin kampoihin. Ja koko ajan tilanne voittaja. Määttä on se, joka vie. Ja Dimitri Koette joutuu jatkuvasti tonttiin siitä vasen oikea. Ja taas odotetaan. Ja tuomarikin vähän avistaa, että Dimitri pääsee taas pystyyn. Ja sen jälkeen Määttä lähtee lyömään. Ja 1,5 minuuttia siinä vaiheessa, kun on aivan puhki, niin se on kyllä aikamoinen Via Dolorosa, mitä saksalainen tällä hetkellä kulkee. Lyönnet ei edes jaksa kunnolla enää käsiä oikeasti. Joo, jalatkin rupeaa pettämään alta, että se on 3 kertaa tässä ollut parin minuutin aikana jo selällään. Tosiaan tässä fysiikkaero rupeaa näkyy matsin loppupuolella. Teknisesti jätkät näyttää olevan aika tasavahvoja, mutta kondis ja voimaominaisuudet näyttää Harri Määtälle olevan paremmalla tasolla. Ja se näyttää tekevän eroa tässä ottelun loppupuolella. Ja kun saksalainen valmentaja kanssa katsoo sitten videota tästä Cage 20 tapahtumasta, niin veikkaanpa, että uuden vuoden jälkeen niin aamulenkit valmentajan valvovan silmän alla, niin tehdään sitten vähän tunnollisemmin. Joo, pohjakondis pitää hiottaa matsin jälkeen hyväksi ja sen jälkeen sitten myös voimaominaisuuksiin mun mielestä on vähän parannettava. Jotta saa noin alasviennit vietyä loppuun asti, eikä jää tuohon puolitiehen. 15 sekuntia aikaa jäljellä ja vahvasti siitä näyttää, että punahousuinen Harri Määttä, joka on huudattanut tuo oululaisyleisöä, kotiyleisöä raivoisasti tänä iltana, niin on viemässä tästä voittoa. Tuleeko pistevoitto vai täyden ajan voitto, tai keskeytysvoitto, se on vain se kysymys, mutta kyllä me vahvasti myös täällä selostamon puolella ollaan sitä mieltä, että punahousuinen Harri Määttä nappaa uransa debyyttiottelussa uran ensimmäisen voiton. Vakuuttava suoritus Harrilta. Loppuun kohden saksalainen rupesi putoa kyydistä ja näytti siltä, että kello pelasti keskeytystappiolta. Ja seuraava ottelu on muuten sitten Rafael Domingosin. Ja jos joku miettii, että menee käymään jääkaapilla tässä välissä, niin ei kannata välttämättä tehdä, sillä edellisellä kerralla, kun Rafael oli Oulun kehässä, niin se ei montaa kymmentä sekuntia homma kestänyt, kun hän puristi vastustajansa. Pikkusen reilu minuutti taisi olla silloin aikaa vastustajansa.